Moikka kaikille! Se olisi Tuli, Princess MSP täällä taas. Ja nyt mä stailaan tän tasan. Tuossa näette nimen. Hehe. En osaa sitä lausuttaa. Kirjoittaminenkin oli yksi urakka. Kun menee koko ajan väärin. Eikä jaksaa niin kuin, ottaa vaan kynää ja paperia ja kirjoittaa sitä nimeä lapulle, koska mä oon laiska ihminen. Hei, täytyy katsoa eka nää kasvot. Ja kommentoikaa, että mitä mieltä olitte mun MSP-höpöttelyvideosta. Vois tehdä jakso jatkoa, jos jaksais. Niin oli hieno, takas tänne. Kuvaksi. Tää on sit nyt se oikea. Joo, kuvaan. En mä vieläkään usko, että mulla on 200 tilaajaa täynnä. Tää on niinku joku ihme uni. Jes, silloin nähnyt! Tää luki onnistuu. Koska aina täytyy käyttää noita mun mielestä. Kun sitten tarvitse käyttää sellasii turhanpäiväsii irrotettavii mikäli ja ripsii. Joka voi jostain kaupasta ja näyttää ihan tumalta. Voisi tehdä jonkun kauhuluuki. Mä en tosta välitä. Koska joku tyyppi tuli kommentoimaan, että Halloween on niin kuin tän kuun lopussa ja mä luotan ihmisiin. No niin. Voitteko se kommentoida myöskin tonne alas, että haluatteko te, että mä teen piilokameravideoa? Musta olisi nimittäin kiva tehdä pitkästä aikaa viime piilokamerasta on monta kuukautta. Ja mun on tarkoitus tehdä MSPn pahimmat huijaukset osa 2. Mut kun MSP on mennyt poistaa niitä huijauksia. Kiitos MSP. Tehdään joku fantasiaolento mikäli emme. Tää on syvältä. Noi. Ois näyttänyt hienolta. Onks täällä mitään sellaisia fantasiavaatteita? Tosi melkein mitkä vaan voi olla fantasiavaatteita, ettei siinä mitään. No nyt sehän pysyy kiva glitteri. Olen surullinen ihminen. MSP-logoa. Se puhelimelle ei yleensä ikinä logoa mulla. Maailmankirjat ovat sekaisin. Nyt tai sitten MSP-puhelinsovellus on taas rikki. Mä veikkaan jälkimmäistä. Koska aina MSP on rikki. Hehe. Mä en voi oikeastaan yleensä koneella pelata, koska MSP on niin rikkinäinen logoava peli. MSP logo oikeasti
liikaa ja jos joku on nyt siellä, että no tee itse parempi peli, niin mä en osaa. Mä oon niin avuton ihminen, että en osaa edes animoida tikkuu koippelee koneella. Siitä tulisi... Niin mä koitin kuvitella se tikku hukkaa hyppelee koneella, mut mä en osaa tehdä sitä. Otetaan noin sorvet pois tosta noin. Se on vähän silleen, kun mä sanoin, että hei, nyt mä teen sen Halloween tai kautusluukin. Niin sit siitä tulee kumminkin jotain ihan muuta. Ehkä mun pitäis lopetella sanomasta, että mä teen sellaisen ja sellaisen. Niinku ehkä. Mut kun mä saan joku inspiraatio, niin sitten mennään. Se olis nyt tässä näin. Kato vielä löytyyks täältä jotain kivempiä hameita. Täällä on tää. Täällä on ihana. Laitetaan tää silti. Näin. En mä spelagaa taas. Ja anteeksi, jos tää video tulee myöhässä, mutta YouTube vihaa mua. Mä en tiedä miksi. YouTube on ilkeä. Vähän kuin nonni. Moikka!